tarpeen. Tämä on omikaa sisättelua, että onko se minkälaa siihen tollaan? Miten toinen menee? Näin se olisi kyllä hyvä olla, kun ei niistä mitään taivaa. Mäkin olen tuossa ampunut jo muuta. Siinä se meni. Sitten ampumas raketti otetaan. Meinaa mennä niin nopeasti, ettei meinaa keritä salta. Joo, se on tällä iso. Se on sitä iloista. Ai, siinä oli vielä räti. Se oli ihan hyvä idea, että laitoit siihen alussa. Mikäs tää? Ai joo, se on tosi. Oho, sehän on tosi. Komeen vanha.
Porisema. No, ainakin taas. Ei ole niin ääniä, mutta onhan tuolta aika monta. Kohtuu korkeasti. Rätisitkö tossa? Aha, se on kuitenkin. Siinä oikein vähän. Mitäs laittaa tutkuttaja tuohon? Kuka kysyy laske, onko 150? Viikuta lasku. 150 käyttää olla. Kauan. Lisää tässä. Sieltä tulee noita aika paljon. Miten sä menet 150 tässä tulee? Auko. 150. Mitä? Lukee 150. Niin, tuskin niin paljon.